niin minä neitonen sinulle laulan kuin omalle kullalle. Hyvä! Ei onnistunut. Niin kuin on mieli, Kaija niin oisin luovana anna tulla vaan. Jos olis valtaa, niin kuin on mieli, niin muuttaa kädestä. Sit tulee paras osio. Enkä minä kaikille lauluja laula, vain arvoille vaankin kuille. Enkä minä kaikille lauluja laula, vain arvoille valituille. Me oltiin niin. Ihan väärä se on alalla ole. Vippa on kovin väärä. Zoomata vielä kasvoihin ennen kuin katkassaan. Ja YouTubes huomenna.